Kukaan Iipu Pirkanmaan ehdokkaista ei saa puoluetukea. Tai ole menossa eduskuntaan oman, vaan yhteisen edun vuoksi. Kannamme huolta koko Suomen tulevaisuudesta ja jokaisen hyvinvoinnista. Yritämme saada aikaan sen välttämättömän muutoksen, johon nykyiset eduskuntapuolueet eivät selvästikään kykene. Tiedämme kuitenkin, että pelkkä tahto ei riitä. Eduskuntapuolueet saavat vuosittain kymmeniä miljoonia puoluetukea, joilla he tukevat valitsemiensa ehdokkaiden kampanjointia. Kyllä, sinäkin olet rahoittanut nykyisten eduskuntapuolueen vaalitoimintaa. Jos olet tyytyväinen, jatka samalla